joten päästäänpäs Datadrako lauteille. Oikein hyvää huomenta Suomen kansa ja vauhti kansa. Tänään meillä on luvassa Spore ja tänään pelaan teille tämän mahtavan pelin solutasosta galaksin keskipisteeseen. Ja mitä minä tässä olen ensimmäisenä tehnyt? Olen valinnut herbivoreen tai kasvissyöjä soluun. Ja tälle solulle löytyy kaksi silmää, joten minä saan 5 ekstra DNA-pistettä ennen kuin peli on edes lähtenyt. Minulla ei ole teemaa. Mennään ihan maksisin luomuksilla. Helppo vaikeustaso. Ja galaksin tai planeetan nimi on Huonen. Ja kun painan tästä play-napista, niin aika lähtee siitä. Ja eiköhän lähdetä pelaamaan. Ja 3, 2, 1, vauhtista. Mä annan näiden katskenejen runnata tässä runnin aikana, niin nämä on sellaisia aika hauskoja osa. No tämä nyt on vielä hyvin eeppinen. Antaa vähän näkökulmaa, että miten se elämä on startannut tällä meidän planeetallamme. Elikkä meteori iskenyt suoraan mereen. Ja sitä kautta varmaankin sitten elämä on levinnyt ainakin tätä. Miten tämä on niinku ymmärtää? Ja täältä löytyy meidän solu, joka syntyy tuolta sisällä. Ja nyt me halutaan kerätä mahdollisimman nopeasti vaan syödä. Ja kohta mun pitäisi kasvaa tästä isommaksi. Se ei jostain syystä aloittanut tuota tutoriaalia, kun tuon kokonaisuudessaan näytti, niin me oltaisiin päästy vaan 5 ylöspäin, mutta nyt me syödään niin pitkään näitä kasveja, että me kasvetaan vähän isommaksi ja siitä sitten vedetään tuolle noin. Heti kun ollaan tuossa kasvamassa, niin päästä tuohon viereen syntyy tuo ja tuottaja, mikä on meillä otuksen nimi? Otuksen nimeksi hän 11 eurolla tänään pääsi Spurdo Spärde. Eli Spurdo ja välilyönti ja Spärde ja molemmat S:t on isolla aivan niin kuin kirjoitit. Sitten vaan Spurdo Spärdelle hyvää matkaa kohti evoluution ihmeellisyyksiä. Tämä on tuosta vielä Spurdo Spärdelle ruskea väriä ja sitten jatketaan. Ja näin Spurdo Spärden matka kohti galaksin keskipistettä on alkanut. Voisi vaikka sanoa, että se on galaksin herruus keskipisteessä. Ja tosiaankin ensimmäinen stage on ehkä kaikista satunnaisin niin kuin stage tässä koko pelissä. Me alkumereessä siis runnataan ja koitetaan vaan päästä mahdollisimman nopeasti otuspeliin. Ja tässä pelissä on aika paljon RNG:tä, mutta tässä on jonkin tasoinen seed-systeemi. Elikkä se, miten se käytännössä toimii, niin mulla on tietynlainen planeetta tai niinku galaksikartta valmiina asennettuna. Galaksikartta tosiaan asennettuna. Laitetaan vähän tosta yksi siima lisää. Ja chatissa oli kysymys, että mikä minun lempistake tässä runissa on. Niin minä sanoin, että oma lempistakeeni on, ja oikeastaan itse asiassa aina ollut, tämän stakeen toiseksi, tai niinku tämän pelin toiseksi viimeinen stage, jonka nimi on sivilisaatio. Sivilisaatio stage, ja itse sanoisin, että se on oikein mukava
niin kuin stage pelata nopeasti, ja se oli ensimmäinen stage, minkä mä niin kuin opin pelaamaan hyvinkin nopeasti, ihan lapsesta asti. Toki tää soluki on todella lyhyt, mutta siinä on vaan jotakin niin satisfyingia tai ihanaa, kun pääsee vaan niin kuin vetämään supernopee. Mutta tosiaan, tässä, oho, otin vahingossa screenshotin, mutta kerätään tässä juuri DNA-pisteitä. Mä kävin laittamassa nytten itselleni vielä tämmöset hatulat, joilla kääntyy pikkasen nopeammin. Ja tässä nyt ei ole mitään hirveämmän erikoisempaa tapahtuu. Mä keräilen tässä nyt tätä ruokaa niin pitkään, että me päästään seuraavalle stageelle. Tuottaja, onko meillä lahjoituksia tullut? Lahjoituksia löytyy yksi kappale uusia. Se on tullut nimimerkiltä Satoshi. Ja message, eli suomeksi viesti, kuuluu: tää pelaaja menee lujaa. Ja sinnehän on laitettu tosiaan 10 euroa kohti tätä Pokemon Stadium Plus Red Runin pelaajan nimeä, ja se on kapsilla kirjoitettuna Asdava. Jos joku tietää, mitä tämä tarkoittaa, voi kertoa mullekin. Eikö vaan jatketa Sporen solumaailman parissa? Joo. Saahan tuosta vielä yksi osa, mikä olisi ihan hyvä saada näin niin kuin alkuun. Täällä syödään, ja me ollaan nyt ihan loppupäässä tätä solustagea. Mä nyt yritän täältä etsiä. Täällä. Nämä makulat on erittäin hyviä. Ruuan lähteitä. Sillä ne pudottaa yhden ruuan sijasta, ei kun kolmen ruuan sijasta viisi, mutta meidän ei tarvitse siitä välittää. Meille kasvu ensimmäiset aivot. Tai meillä kehittyi aivot, ja nyt me lähdetään sitten käyttämään näitä pieniä aivoja ja aletaan jatkamaan kohti maaperää. Tässä otuseditorissa pystyy muokkaamaan tälle otukselle näin niin kuin asymmetrisesti asioita, kun pitää A-pohjonta A-kirjainta pohjasta. Jos Purdospärde nyt jatkaa solusta otustageelle, eli otuspeli. Ja nyt on hyvä hetki hengähtää aivan pikkasen latausruudut ja pienet ambianssit. Minä sanoisin, että Spore on yksi hyvin uniikkeja pelejä siitä mielessä, että tästä löytyy suomenkieliset tekstitykset. Tämä on niin kuin justiinsa julkaistu 2008, joka oli sitä aikaa, kun joissain peleissä oli niin kuin suoranaisesti suomenkieliset tekstitykset. Ja Sporenhan on kehittänyt Maxis, Rippistä Maxiksille, joka on kehittänyt myös SimCity ja Sims-pelisarjan pelejä. Niin täältä löytyy aika paljon niin kuin ajallensa ominaisia referenssejä. Mutta nyt ollaan päästy otuuspeliin. Me hyödynnetään ihan hetken aikaa näitä. Eiku joo, mullahan ei nähtävästi ole tuota. Eiku se onkin cooldownilla. Mutta otuspeli on tästä mielenkiintoinen stage, että tämä on aika rikki. Tai no, jossain määrin rikki.
Hyvin monia animaatioita pystyy skippaamaan ihan vain hyppäämällä. Ja tuosta meille kasvo hieno aivoja ja käydään tuolla otuuseditorissa. Ja me saadaan skipaattua koko tuo tuo rakkauden teko animaatio ihan vaan hyppäämällä tuolla distanssissa ja odottaa, että se pääsee vähän kääntymään tuo meidän otuus. Nyt vähän muokkailen tätä, otetaan tuolta noin huonoimmat, laitetaan tuommoinen kaksi suuta, toinen hyökkäyksen, toinen laulamiseen. Meillä on siivet, meillä on pyrähdys, sitten vielä aseistusta, tuollainen ja tuollainen ja sitten mennään. Ja meidän strategiana tässä niin kuin otustason alkupuolella on kaverata mahdollisimman paljon otuksia ja mä hyödynnetään tuota nämä on näitä pieniä animaatioita, mitä mä pyrin välttämään. Toki nyt tuli huono RNG:tä. Täältä löytyy tietenkin näitä joitain tommosia pesiä, jotka on tolleen niinku, että niitä ei saa. Saa aina ihan loppuun asti. Kyllä hypitään aika korkealle. Ja tuossa tässä näkee animaation, kun ne syntyy tuommoiseksi. Tämä taitaa olla vielä nämä ei ole kaikista. Me ei välitetä, että nämä haluaa meidät murhata, mutta lauletaan vaan tiemme voittoon. No niin. Ei se nyt niin paha ole, että me ei tanssittu. No johan on vaan tanssimista. Mun mielestä tuo ykköstanssi on kuitenkin kaikista parhain animaatio. Harmi vain, että se on tuota ykköstaso. Ja nyt mä vielä nappailen tuosta parit osat ja lähdetään vielä takaisin kohti pesää. Kunhan täällä tuosta vielä löytyy yksi, niin otetaan tuo matkan varrelta, niin saadaan tuosta nuo XP-pommi. Ja ihan vaan hyppäämällä saadaan skipaattua taas tuo kävely tuohon rakkaamman luokse. Itse asiassa yksi mielenkiintoinen asia justiinsa tässä, että me itse asiassa pelataan sillä kauniimmalla sukupuolella tällä stageella, tällä uggelilla, spurdolla. Että jos mä antaisin tuon animaation pelata kokonaan, niin niin siinä näkyisi, että me ollaan itse asiassa se, joka seuraavan sukupolven munan laskee. Ja nyt meidän strategia vaihtuu. Me ollaan kehitetty kaksi kertaa. Toki jos sattuu semmosia pesiä, että niitä on helpompi. T
sitten jos niitä on helpompi ottaa kaveriksi, niin mä otan kuitenkin vielä, saatan ottaa siitä kaveriksi. Semmoisia pesiä on esimerkiksi sellaiset pesät, missä on, niitä löytyy vaan niiltä otuksilta laulukyky. Ja ne kyvyt, mitä löytyy, niin näkee täältä oikeasta yläkulmasta. Ja noilla näkyy olevan sosiaalisuus 7, niin me murhataan nämä, kun me olemme matkalla uuteen pesään. Pitää laittaa ihan hituisen ääni itseltä pienemmäksi. Rataan tässä vaikka 2 pesää yhtä aikaa. Tuolta itseasiassa löytyy kuulu jätti. Jätit on semmosia isoja otuksia, joita ei pysty kaveraamaan. Mä tässä pikkasen hiilaan. Ja nyt meillä itse asiassa tapahtuu tämän stagien ensimmäinen eventti, eli meteorin putoaminen. Se tapahtuu suurin piirtein silloin, kun tuo DNA-palkki tuossa alla osuu tuohon puoleen väliin. Otustakella löytyy 2 eri eventtiä, joista toisesta sitten vähän enempi myöhemmin. Kunhan se tapahtuu. Meillä alkaa olemaan taas DNA-pisteitä kertyneenä. Niin käydään pesällä. Ja tässä otuspelin aikana tapahtuu pari muuttoeventtiä. Muutossa päästään uudelle pesälle ja se johdattelee meitä kohti hankalempia paikkoja. Mä en nyt ota tuota, se nyt yrittää houkutella mua, mutta minä en sorru siihen. Vaihdetaan suut juuri näihin vähän voimakkaampiin vielä versioihin. Yleensä en ole noita suurempia enää ottanut. Jos mä myyn nuo, niin mä saan vielä paremmat jalat, jos on nopeus 4 ja tämän pitäisi riittää. Jatkamme taas muiden lajien ja sukupuuttoon pääsemistä. Me olemme vain pieni otus, joka ei ymmärrä ympäristöstä vielä juuri mitään muuta kuin sen, että meidän täytyy selvitä hengissä. Ja jos tässä stakeella jää jumiin, niin hyppää ja lennä. Mä itse asiassa laitoin sen takia nuo siivet, että me voidaan, tai minä pystyn niinku hyppimään ja menemään noiden läpi. Otustakielta löytyy kans tommosia kaappareita. Kaapparit on voimakkaampia otuksia. Niillä on 250 HP. Kasuaalisessa pelaamisessa mä itse tykkään ottaa noita. Noita löytyy semmonen muutama kappale. Ja ne on oikein kivoja trofeja. Ja seuraavana stakena, kun me päästään tästä, on heimostake, tai heimopeli.
kuolenkohan mä näihin. Nää on mitään aika. Pois. Tuo ei ollut hyvä idea. Oli vähän liian voimakkaita. Se ei ihan aina ota sitä. Nyt se otti. Joo. Ei meillä täällä oikeastaan mitään ole. Mä vaan halusin nopeasti tulla hiilaamaan. Mä vielä tarkistan. No täältä löytyy ainakin parempi isku ilman noita. Ja seuraava muutto. Muutossa olisi tuossa semmonen pieni animaatio, joka ei ole kauhean mielenkiintoinen, niin mä skippaan sen vaan kokonaan. Ja se on aika pitkä. Ehkä verrattain pitkä, kun jäsenkin kun näkee pari kertaa. Ei ehkä mennä tuohon tuomarien pesälle, ne oli nimittäin aika voimakkaita. Täältä löytyy kuitenkin vielä heikompiakin. Sylkemällä näitä otuksia päin me saadaan ne niitä vähän tauntattua meidän päin, niin käyn vielä tuosta hakemassa tuon, niin jos ne lähtee karkuun, niin ne itse asiassa haluaa hyökätä sitten meidän päälle. Nuo itse nuo jellona liskot on sellaisia, että me halutaan nuo. Nyt tulee se toinen eventti. Kaikki sekoontuu. Yritetään tässä sekaannuksen aikana. Tänne meidän planeetalle tuli jonkun toisen kehittyneen valtakunnan tutkimusalus tutkimaan, että mitä meiltä täältä löytyy. Mutta me ei välitetä siitä, se saattaa napata jonkun otuksen, mitä me tässä tapetaan. No, esimerkiksi siinä lähti. Se on just se. Se yleensä nappaa jonkun sinun lähellä olevan otuksen. Se muistaakseni nappaa 2-3 otusta. Ja mitä isompia pesiä täällä tappaa, eli esimerkiksi nämä, joilla on niin kuin 40-50 hopeta, näistä saa suurimman vielä DNA-palkkio. Ja sitä ei ihan aina saa, että se pitää olla. Itse asiassa me ei tarvitse edes tätä koko pesää enää tässä tappaa. Vaan siirretään. Otetaan tuosta välitallennus vielä nopeasti, että jos tämä ei ole ihan kuitenkaan tasaisin peli ikinä, tämä voi kaatua, niin laitetaan tuosta safe. No ei meillä tässä oikeastaan muuta
Spurtospärde jatkaa kohti Heimostageja. Ja mä annan tämän katsenien pelata, sillä tämä on mielestäni ihan hauskaa. Elikkä meidän otus kehittää ja haluaa löytää tulen. Ja meillä pam. Aina ei voida onnistuta ensimmäisellä eikä toisellakaan kerralla eikä päätä seinään hakkaamalla, vaan sitten kehitytään. Ja nyt olemme keksineet tulen. Ja tästä viikarista, joka keksi tulen, niin tulee meidän heimon johtaja. Ja siirrytään heimopeliin, mutta onko meillä lahjoituksia tähän loading screeniin? Joo, täällä on lahjoitus tullut Rooralta. 5 euroa viestillä itke stupi itke. Ja tämähän siis tarkoittaa sitä, että jos Resident Evil 7 tohon pistää stupi itkemään kannustimeen, saadaan 100 täyteen, eli vielä 95 euroa, niin stupi syö jotain erittäin tulista ja koittaa vetää pelin loppuun. Eli jos haluatte nähdä tällaista sisältöä, kun toiset itkee, niin laittakaa sinne rahaa. Kiitos Rooralle. No niin. Meidän strategia, kerätään ruokaa. Mä tuossa itse laitoin vähän parempia varusteita, mutta seuraavaksi mä näytän, että tämä peli ei ole tosiaankaan rikki heimopelissäkään, eli yhden poikasen lisääminen maksaa 10 ruokaa, tämä maksaisi 30 ruokaa, mutta kun painetaan tuosta, annetaan animaation soida, tuosta syntyy meille poikanen. Mennään äkkiä asetuksiin, vaihdetaan kuvatehosteiden tasoa vähän alemmaksi, niin täällä tulee uusia sydämiä ja se itse asiassa synnyttää uuden poikasen. Ja miksei tee sitä kolmattakin kertaa. Vaihdetaan taas kuvatehosteiden tasoa ja painetaan OK. Saadaan 3 poikasta, sanotaanko yhdellä iskulla. Ja meidän heimopelistrategia, ollaan kaikkien kaveri. Halutaan kaverata kaikki heimot. Ja me tarvitaan nyt alkuunsa tähän 25 ruokaa ja sieltä tulee meidän seuraavat, me saadaan meidän bändille. Ja just ikävään aikaan nyt toi lähtee johonkin vielä miettimään, että mitä tässä niinku tapahtuu, kun tuonne syntyi tuo uusi tuota kylä. Nyt meillä on 25 ruokaa, tai vähän enempikin, niin me saadaan ensimmäiset soittimet, eli puutorvet. Ja nyt oottelen ihan pikkasen aikaa, että nuo tuosta kasvaa aikuisiksi, niin mä annan noille puutorvet. Sitä ei periaatteessa tarvitsisi odottaa, mutta mä nyt annan noiden muiden kerätä ruokaa, koska sitä kuitenkin vielä tarvitaan. No, tulkaahan sieltä eestä. Lähdemme kaveraamaan uuden kylän kanssa, tai tämän seuraavan kylän kanssa, niin otetaan heimon johtaja ja sitten nuo, no, itse asiassa tuolta lähti, niin me halutaan löytää tällaisia yksittäisiä henkilöitä, joiden kanssa me lähdetään kaveraamaan. Se on vähän nopeampaa, siinä ei ole niin montaa kuulijaa ympärillä. Oho, tuolla on taas jättiläinen, tällä kertaa hengissä. Kaverataan Pinkin kylän kanssa. Tämä on oikeastaan vaan ykkösen hakkaamista tällä hetkellä. Meillä ei ole muita soittimia.
Ja kun me olemme saaneet tämän kylään kaverattua. Tästä itse asiassa löytyy Heimo-pelistä kans yksi toinen glitchi, mutta minä en ihan sitä vielä osaa. Niin sillä olisi mahdollista... skipata kaikki nämä Heimon kasvamiset ja sitten, että me ei unlockata oikeastaan niin kuin mitään näitä muita soittimia. Ja sitten voitaisiin periaatteessa puupuhaltimilla käydä vaan niin kuin kaikki nämä Heimot läpi. Mä tuossa lähetin äskettäin kaksi mun heimolaista viemään näitä meille, näille vihaisille Heimolle lahjoja, koska ihan vaan lahjoittamalla näille pikkasen ruokaa, niin käydään hakemassa ruokaa. Tuo ei ole vielä en anna. Mene auttamaan tuota. Jos mä saisin tuon, täällä nyt aika erinomaisella ajalla olisi taas noita toisia heimoja tässä ympärillä, niin voitaisiin lähteä niitä kaveraamaan. Tuolla itse asiassa löytyy marakassit, meillä on itse asiassa marakassit täällä unlockattuna, niin mä haluan tuon vihreän heimon seuraavaksi, niin meillä ei ole tuota... Tai noin tilannetta, että ei olisi kaikki nuo, tai mä vältän tuon yhden soittimen aukasemisen, niin me saadaan kahdella soittimella mentyä pikkasen pidemmän aikaa. Kaksi mun heimolaista vielä jatkaa ruoan keräämistä. Ja tuossa itse asiassa alussa mä kävin laittamassa näille hattuja. Toinen hattu auttaa meitä kaveraamaan näitä toisia kyliä vähän nopeammin ja toinen antaa meille muutaman ekstra ruoan, mitä pystytään keräämään. Ja ehkä vielä sanoisin sille, että jos ei olisi poreja aikaisemmin pelannut, niin näiden heimojen kaveraaminen tapahtuu silleen, että me soitellaan näille ja vastataan heidän pyyntöihin. Välillä näin tapahtuu, silloin ei tarvitse vaan... resettaa tuo. No. Siinä nyt on joku, kun... Eikö tuo heimojohtaja pääse tuohon johtamaan orkesteria vai mikä on? No niin, nyt pääsi johtamaan orkesteria, niin... Ja vielä ehkä mainittakoon, että nämä, ketä täällä niinku ympärinsä juoksentelee, näiden niinku scoutit, niin ne oikeastaan jää seisomaan paikalleen tänne odottamaan ihan mihin tahansa tuota noin kuin vaan painetaan niinku, että hei, minä haluan olla sinun kaveri, niin se jää siihen kiltisti odottamaan. Mä ihan kohta näette, että miten se tapahtuu. Täällä näin meillä on. Ei olekaan. Tuolla meillä on Laventeli kylän heimolainen, niin se jää tuohon vaan niinku seisomaan paikalleen tuolleen kivasti odottelemaan, kun nämä meidän omat heimolaiset lähtee täältä käppäilemään pikkuhiljaa kohti. Kohti sitä heidän heimolasta. Siinä se vieläkin seisoo. Tulee. No niin. Kiltisti odotti. Ja taas meidän heimojohtaja jäi vähän jumiin tuohon vissiin pesään.
Aha. Miss click. Ei oteta avaa uusiksi. Ja painellaan taas soittimia. Ja se mistä mä tiesin, että tossa noin niinku vihreässä kylässä on marakassi, niin heillä on tuolla marakassi rakennus ja se ei sitten avaa kolmatta soittimia, joka on didgeridoo, joka me itse asiassa avataan näiltä tältä kylältä. Meillä on nähtävästi joku villieläin siellä syömässä meidän ruokia. Nyt me itse avataan tuo didgeridoo, skipataan tuo. Me ei tarvita enempää heimolaisia. Meidän heimolainen hävisi päiden pieksentäottelun pikkuotukselle. Älä jää siihen vaan, kerää ruoat. Kerää tuo. Lähetetään yksi torvensoittaja viemään tuonne ruokaa. Käveleekö ne tuosta? Älä viekkä. Tuosta ainakaan läpi. Älä kuitenkaan päästä tuota. Jaha. Tässä sattui huono RNG, meidän pitää käydä tuonne viemässä kanssa ruokaa. Me tarvitaan vielä lisää ruokaa, meidän pitää odottaa, että meidän ruoankeräjät käy keräämässä vähän lisää ruokaa. Mutta nuo leppyy ihan taas sillä, että käydään viemässä ruokalähetys. Neuvotaan valitettavasti käykää vaikka auttamassa tuota tai jotakin. Päästä vähän eteenpäin. Itse asiassa tuolta tuleekin lahja, niin jos sä lopettaisit sen juhlinnan ja keräisit sitä ruokaa. Tarvitaan se 25 ruokaa. Älkää syökö niitä ruokia. Käy vaikka keräämässä. Nyt se saatiin se. On tämä aina välillä vähän tämmöstä. Sitten saatiin tuo didgeridoo. Käykää hakemassa didgeridoot. Ja lähdetään. Ai niin, tuonne pitää vielä käydä. No tuosta tulee ihan kohta nuo parit ruuat, niin lähdetään yhden noista. Yhden noista soittajista mä käyn, että se lähettää käyvimässä tuonne tuon lahjan, niin lähdetään kaveraamaan tämä sinivihreä kyllä täältä. No sanoisin, että tässä heimapelissä oli vähän huonompi RNG, se oli tuo jättiläispauni, mikä täällä oli, tuli tuohon tielle. Ei olisi ollut turvallista viedä tuossa aikaisemmin. Nyt meidän pitää vähän seurata, että mitä nämä niin kuin täällä toivoo. Tässä sinne jäi breakdanssaamaan ja jumiin. Maraton lukki. Ja sitten kaverataan. Ehkä vähän huonoa tuuria oli nytten. Nyt vaan heimo, ootapa, viepä tätä kautta. Älkää.
me halutaan kiertää nyt tämä, jossakin se, tuolla se jättiläinen vetää, niin me ei haluta mennä tuon. Apua! Miksi se just siitä tulee? Mene pois. Us. Tää nyt vähän mikromanageroida, että... Lähtisikö täältä joku menemään johonkin suuntaan tästä kylästä? Jos me ei nyt ihan kaikkia näitä saatas tuohon noin, niin meillä olisi parempi mahdollisuus. Mitä enempi näitä heimolaisia on tuossa kasassa, niin katsotaanpa, onko tässä lähellä jotakin, mistä saatas. Kaveriksi tuosta noin vielä pari tanssia, niin sekin vähän itse asiassa helpottaa ja boostaa tätä. No niin, kyllä me saatiin tää. Ja nyt me jatketaan kohti sivilisaatiota. Me olemme uskonnollinen yhteisö. Cult of Spurdo Sperde. Ja katsotaan itse asiassa tämä animaatio kans. Ja jos meillä on lahjoituksia, niin nyt voi taas lukaista niitä. Tällä kertaa valitettavasti lahjoituksia ei löydy, mutta tästä onkin hyvä muistuttaa, että lahjoittaahan voi ja lahjoitusohjeet löytyy ainakin vauhtijuoksu.fi-sivuilta. Ja tänä vuonnahan me keräämme syöpäsäätiölle rahaa, joten hyvän tarkoituksen on tänäkin vuonna menossa. Lisäksi voi käydä katsomassa, mihin kannustimeen voisi laittaa tämän rahan, eli voitte mahdollisesti vaikka vaikuttaa seuraavan pelin hevosten nimiin tai vaikka todella monen Pokemonin nimeen. Ja ilotulitteita vielä tuosta perään. Itse asiassa tuo animaatio, niin me luodaan, itse asiassa tämä oli tämä ajoneuvo. Luodaan pari ajoneuvoa. Yksi tämmönen uskonnollinen voima. Tallennetaan tämä luomus. Luodaan uusi. Ja tehdään toinen ajoneuvo, joka on sairaan nopea. Ja me halutaan luoda tuo voimakkaampi ajoneuvo ensin, niin... Tai niinku tuo voima-ajoneuvo ensin, niin... Me aloitetaan tällä nopealla ja me voidaan lähettää tätä näitä nopeita sitten menemään ympäri maita ja mantereita hakemaan rohtolähteitä. Tää on tuosta muutama. Pistetään menemään ja tämä tosiaan oli mun lempistake. Tuo on vähän huonosti tuo jättiläinen. Jättiläisiä löytyy aika lailla kaikista tämän pelin vaiheista. Tässä on itse asiassa vinkki. Jos näitä kyliä on niinku näiden rajojen sisällä, niin tuosta ne on semmoisia kyliä, mitkä tuhoutuu. Esimerkiksi tämä kylä, jos mä tuohon yrittäisin mennä pahki, niin se ei kuolisi, vaan ne
raivostuisi minua vastaan ja hyökkäisivät ajoneuvon kimppuun. Ja nyt kerätään kaikki ajoneuvot tuon kaupungin ympärille. Tuossa itse asiassa onkin ensimmäinen. Ja tämä on tuolta meille veneen valmiiksi kans. Tämä on näitä ihan Maxisin luomuksia. Ja tämä on tuosta viikinkirummut, joka on vaan kaikista nopein. Ja pistetään, että se käy hakemassa tuolta tuon. Kukaan ei käskenyt teidän pysähtyä missään vaiheessa. Ja strategiana on siis käännyttää kaikki kaupungit. Me tuodaan ajoneuvot tuohon kaupungin viereen. Me vaihdetaan ajoneuvo siihen meidän valloitusajoneuvoon, joka on kaikista hitain, mutta sen ei tarvitse olla ollenkaan nopea, koska me voidaan kuljettaa tuolla sairaan nopeella nuo ajoneuvot tuohon viereen. Ja nyt aloitetaan käännytysprosessi. Nämä siis vaan ampuu noita nuotteja kohti kaupunkia. Ja syy, miksi me otetaan tällä uskonnollisella ja myöskin tuosta heimostakeessa juuri tuolla, että kaverataan kaikki, niin se on vaan yksinkertaisesti kaikista nopeinta. Tämä on nopein tapa. Itse sanoisin, että militari taitaa olla sitten toiseksi nopein, mutta sekään ei ole hirveän nopea. Tai tuo niin kuin sotaisa. Sillä jos nämä kerkeä rakentaa noita rakennuksia, niin tuo sotilasvalloitus, niin sen täytyy tuhota kaikki rakennukset, kun taas uskonnolliset niin kuin uniitit, niin ainoastaan on niinku ottaa osumaa. Vaihanko, en vaihtanut vielä. Noilla vähän muotoa, niin tuosta näkee suurin piirtein, onko mä muistanut muuttaa tuon oikeanlaiseksi. Viedään nuo. Jaha, mä taisin viia taas tosta örrimöykyn alta. Nyt kun nuo on tuolla taas vieressä, vaihdetaan ajoneuvo tuohon valloitusajoneuvoon. Ja valloitetaan kaupunki. Ja tälle meidän omalle kontinentille, tai tälle niinku maan tasalle spaanaa aina 4 kaupunkia, ja loput spaanaa tonne toiselle. Eli nyt me voidaan myydä hyvillä mielin maa-ajoneuvot, ostetaan pari veneettä lisää. Olikohan täällä noita, viedään tuonne rannalle osa. Ja tämän toinen osa viedään tuohon rannalle. Nämäkin on vielä aika hitaita vallottamaan, niin vaihdetaan taas meidän ajoneuvo tuohon kyyläkelloon. Se on Maxisin tekemä luomus, joka on vaan kaikista voimakkaan. Mä tuosta valikosta valitsin tuo voimakkaimman. 1, 2, 3. Ja valloitetaan. Aha. Tuohon ei tullutkaan. Se olikin tuolla. Myydään nuo pois. Mä nyt annan noiden mennä tuolla, niin ostetaan taas maa-ajoneuvoja. Meidän on turha käyttää lentokoneita, sillä nämä on vaan ihan yhtä nopeita. Viedään tuosta osa toiseen kaupunkiin ja toinen osa toiseen kaupunkiin.
Ja aloitetaan taas kaupungin valtaukset. Mä ajattelen, että kumpikin noista pääsee tuonne paikalleen. Vaihan ajoneuvon. Käännytetään kaupunki. Ja käännytetään tuokin kaupunki. Ajetaan tuo vesiajoneuvo, nuo saapu nimittäin paikalle. Valloitetaan kolme kaupunkia yhtä aikaa. No. Saatiin tämä vallattua. Voidaan myydä veneet, koska niitä ei tarvita. Ostetaan vielä armeija maajoneuvoja. Jaha. Meidän ajoneuvot ei kestä jostain syystä. Vaihdetaan vaan ajoneuvo taas tuohon nopeampaa vaan, niin viedään nuo. Noin. Nyt tuo melkein käännytetty, vaihdetaan tuo ajoneuvo. Mä en nyt anna noiden. Nuo kun on ihan tuossa vieressä, niin annetaan noiden käännyttää. Ja tässä on itse asiassa mahdollisuus nyt, että tämä viimeinen kaupunki vaan kääntyy meille, että ne luovuttaa tämän peliin, kun ne näkee meidän Spurrospärden kultin voimallisuuden. Meidän ei tarvitse käyttää mitään noita erikoisabiliteja. Ne on hitaita. Vaihtaa vielä varmuuden vuoksi vaan saadaan nopea, koska se on vain mahdollisuus, että niin käy. Ja näyttää, että tällä kertaa tuo RNG ei ollut myötä. Ei haittaa. Vaihtaa vaan nopeasti meidän ajoneuvoja. Aletaan käännyttämään kaupunkiin. Ah, siinä ne itse asiassa antautui. Ja päästään kohti avaruusstagea, joka on viimeinen stage tässä pelissä. Luodaan meille avaruusalus. Spurdomobile olkoon nimenä. Ja itse asiassa tästä editoreista ehkä vielä sen verran, että noita saa, mitä noin on, oho, tuonne planeetalle. Niin saa kopioitua noita osia pitämällä alttia pohjassa ja aata pitämällä pohjassa saa tehtyä niitä asymmetrisiä osia. Mutta nyt lähdetään Space Tagelle. Space Tage on aina lähes samanlainen. Nopia spämmiklikkaus tuossa, niin tuo tutkii tuo vähän nopeampaa. Nyt me käytetään pientä pelin exploittia. Jos olette tätä peliä pelanneena, jos täällä on yleisössä, niin varmaan huomaa, että mä tässä klikkailen edestakaisin tätä tähteä. No kaikki varmaan se huomaa, mutta se mikä tässä kohdassa on hyvin erikoista, on se, että tämä kohta, tässä meillä ei käytetä ollenkaan sähköä. Ja me voidaan tätä käyttää hyödyksi ja kerätä kaksi noita tähtikiertolaisen ansiomerkkiä. Me tästä pikkusen aikaa klikkaillaan, onko tuottajalla jotain lahjoituksia sinne tullut. Tässä on hyvä hetki nyt hieman katsella niitä. Kyllähän täällä yksi lahjoitus on nimimerkillä Nanni22 is back. Ja viesti kuuluu, hyvä varainkeruukohde, niin pakko laitella. Oisin halunnut tämän kannustimen sporelle, mutta tulikin alaviiva turpaan alaviiva, kun olin hidas ja myöhästyin.
Ja 20 euroa on laitettu seuraavan peliin, eli Starshine Legacy 1 ja 2. Nimeä Heposet kannustimelle, ja Heposen nimeksi on ehdotettu Nanni 22. Eli tosiaan seuraavassa pelissähän kaksi eniten lahjoituksia saaneita nimiä tulee kahden eri hevosen nimeksi. Tällä hetkellä 40 euroa histamiini johtaa, ja toisena on Nanni 22, 20 euroa. Niin. Kiitos Nannille. Käydään täältä planeetalta hakemassa Aarre. Aarte tunnistaa tuosta keltaisesta hohdosta. Täältä löytyy käärä, tieteenkirjat. Jos me oltais löydetty tieteilijöiden noita näitä tähtikuntia, niin tosta saisi niinku tuplarahat, mutta nämä ei muistakseni ole tieteilijöitä, niin näille myydään vaan 4-5 noita. Ja nyt lähdetään viimeiselle stretchille kohti galaksin keskipistettä. Haluaisin antaa sellaisen varoituksen, että kun me päästään tuohon galaksin keskipisteeseen, niin siellä on vilkkuvia valoja. Niin voidaan vaihtaa siitä sitten pois tai vielä varoa. Hetkinen. Oho. Näin nimittäin taisin ihan pikkasen tuossa kävi pieni kämmi. Mä muistin, että mä unohin tota painaa. Yhteen saavutukseen tuota. Tai yhteen ansiomerkkiin, mikä tarvitaan, niin unohdin painaa tuota. Itse asiassa tämä koko yksikkö muuten respawnaa tuosta. Jos tässä nyt sattuu semmoinen, että ei halua tai löydy tuota oikeaa tai oikea hintasta tuota. No. Niin halutessaan voi resettaa vaan niinku poistumalla ja menemällä takaisin, mutta tuota ei itse asiassa olla 200 000 tuota luodaan, tarvitaan siis kaksi kauppareittiä. Niin unohdin tuon kauppareitin laittaa tuonne kaupunki, ja nyt lähdetään menemään siis kohti galaksin keskipistettä. Mulla on tässä tietynlainen reitti, mitä mä niinku lennän. Nämä, minkä tyyppisiä niinku planeettoja tänne spawnaa, niin tänne spawnaa aina niinku näin samalla niinku hymynaamalla olevia niinku noita sivilisaatioita. Ja syy, miksi me haluttiin 20 kauppareittiä, on se, että saadaan tuota noita energiapakkauksia ostettua. Ja nyt me lähdetään vaan kliksuttelemaan vielä. Meillä on tässä vielä yksi pitstoppi matkan varrella, mistä me ostetaan nuo viimeiset energiat. Tuossa on se, minne me halutaan päästä. Tämä on meidän viimeinen pysäkki. Noin. Ja tässä on syy, miksi me halutaan nähdä vain kolme näitä valtakuntaa, sillä nyt kun me vaan niinku
saadaan tuo achievement, niin me saadaan vielä toisen kerran ostettua. Noita otetaan vielä safety-tallennus. Ja nyt alkaa viimeinen stretchi kohti galaksin keskustaa. Ja vielä varoituksena, että se viimeinen katskene, niin siinä on vilkkuvia valoja. Ja aika on silloin, kun mä menen galaksin keskipisteeseen. Oho. Painannut hengossa. No. Mikä tässä nyt on? Tässä galaksin keskustaa vartioi tämmönen rotu nimeltä Kropot. Kaikki vihaa kroppoja. Kropoilla ei ole kavereita. Ja ne on hyvin vihaisia ja aggressiivisia. Niitä tunnetaan ympäri galaksia. Ja ne ei saa meitä kiinni, jos me vaan jatketaan lentämistä. Ja kun mennään tuota osoittimen mukaiseen suuntaan, niin päästään galaksin keskipisteelle. Ja aika tulee nyt. Ja varoitus vielä siitä, että tässä on vähän vilkkuvia valoja, niin tää on loppu skatskenee. Ja nyt me päästään tapaamaan, ketä meitä täällä galaksin keskipisteestä löytyy. Tää voi olla ihan mielenkiintoinen ihmisille, jotka on pelannut niinku sporeja, mutta eivät ole päässeet niinku lapsuudessa tänne keskipisteeseen asti. Me päästään tapaamaan henkilö nimeltä englanniksi tämän kaverin nimi on Steve. Muistaakseni englanniksi, olisiko tässä englanniksi ollut englanninkielinen niin kuin ääninäyttely, mutta tässä on nyt Sims-tyyppinen ääninäyttely. Teuvo, eli Steve. Ja me saadaan tältä Steveltä, me saadaan semmonen tavara kuin elämän sauva. Siinä on 42 chargea ja sillä saa yhden planeetta, 42 planeettaa suoraan terraformoitua tason kolmosen planeetaksi, mutta niin. Mullapa ei oikeastaan tämä en enempää ole tässä näin, että mä kiitän omasta puolestani, niin meni oli datatarkoita Aleksanteri, ja minut löytää täältä pyörimästä, ehkä myös mainoskatkoilla. Kiitoksia, kun pääsin vielä runoamaan. Ja minä itse asiassa tuun vielä runoamaan lauantai-aamuna Cult of the Lambin, niin olkaahan silloinkin hereillä. Kiitoksia oikein kovasti vielä Datadrako tai Aleksanteri, niin kuin itse esitteli. Seuraavaksi mennään Sporen parista mainoskatkon tauolle ja sen jälkeen tuottajalla saattaa olla vähän lisää asiaa. Niin mitä siellä teekarita